Viimekertainen meni todella hyvin, kun pieksit Porton. Mutta emme jätä tällä kertaa mitään sattuman varaan, joten annamme sinulle extra boostia. Viime jaksossa pääsimme todistamaan todellista dominanssia, kun Porto otti Overwatchin haltuun ja paukutteli itselleen 8 pistettä! Ultimaattisessa pomotaistelussa Porto sai vastaansa mystisen hahmon The Joystickin. Joystick oli kuitenkin odotetun vahva, eikä Porto täten saanut kasvatettua pistepottiaan enempää. Tänään pojat ottavat toisistaan mittaan Heroes of the Stormissa. Hudi, Mandave. Mun nimi on Hudi. Tällä hetkellä mä pelaan Horizon Zero Dawn, PUBGia ja God of War 4. RPG tai MMO. MOBA. Paras peli, joka on tehty, on varma. Sanoisin Final Fantasy 7 tai The Last of Us ehkä. Pelaan, koska nykyään on hyvä tapa olla kavereiden kanssa yhteydessä, varsinkin kun osa niistä on toisella puolella maailmassa. Tulenko voittamaan turnausta? Osaan pelata sekä FPS ja MOBAa ja kartin pelejä, niin en oo mikään paras jokaisessa genressä, mutta osan kaikki. Sanoisin, että aina tykkään löytää eri keinoja voittaa. Hauskanpito. En minä muuta kaipaile pelaamisesta. Uusia kavereita. Niitä on saanut. Minä soitin metallibändissä ja soitin lämpärinä Amarante keikassa. Mulla on kuva Elise Rydin kanssa. Pahin vastuus itselleni tässä turnauksessa on varmaan karhu. Minä opiskelin suomen kieltä 7 vuodessa ja täällä ollaan. Voisin kehittyä silloin, kun pelikaveri on pulas. Silloin minäkin panikoin ja en osaa toimia. Pojat kokoontuivat Epic 8 studiolle päivän haastetta varten. Päivän peli HOTS vaatii kestävyyttä ja paineensietokykyä, ja näitä ominaisuuksia testattiin tuottaja Ovaskaisen laatimassa brutaalissa tunnin puristuksessa. Haaste kestää siis 60 minuuttia, tavoitteena on painaa eeppisen Xen nappia mahdollisimman pitkään tunnin aikana. Voittaja on se pelaaja, jonka laskuri näyttää suurinta aikaa tunnin jälkeen. Haasteen voittaja pääsee valitsemaan tiimit kuinkas muutenkaan kuin HOTSiin. Mutta ei tässä vielä kaikki. Pojat kohtaavat lisähaasteita aina 10 minuutin välein. Mikäli lisähaastetta ei saa suoritettua ennen seuraavaa lisähaasteen alkua, pelaajan kokonaisajasta vähennetään 10 minuuttia! Ai niin, haasteessa saa käyttää ainoastaan toista kättä! Ensimmäisenä minihaasteena sipsit. Näissä on vähän potkua, joten voi olla, että polttaa tullessa ja mennessä. Sipsejä, ne oli erittäin huonoja, niin en mä yleensä tykkää tulisesta ruuasta, niin ne ei ole vaan mulla. Sipsit oli itse asiassa vähemmän tulisia kuin ootin. Kyllä ne poltti, mutta siellä oli muutama muukin sankari, jolla tuntui polttavan vähän enemmän kuin esimerkiksi Olli. Niin. Olli, tekeekö tiukkaa? Mites Olli, tekeekö tiukkaa? Kyllä tää lämmittää aika hyvin. Alkaa mukavasti poskissa semmonen puna nousta. Tuntuu kyllä. En oo syönyt hirveän tulista ruokaa, että materiaali puhuu varmaan puolesta. Ei, yltää! Sä ottaa sen varpaille.
Onko äitiä ikävä? Niin siellä on vielä jokunen sipsi syömättä. Eikö tunnu yhtään missään? Vähän joo. Porto 2.0. Sulla on tämmönen taktiikka, että sä et oo aloittanut vielä ollenkaan syömään noita tommosia sipsejä, mitä sulla tuossa kupissa on. Saanko mä maistaa yhden sulle? Onhan nämä vähän tulisia. Ettei kukaan iso mies herkistyisi. No, entäs nyt? Vähän enemmän. No, onko edes tulista? Ja mihin se nyt menee? Hei, tää on naisten vessa. Seuraavana minihaasteena. Vesi vanhin voitehista. Jokaiselle tässä vähän juotavaa, ettei pääse nestehukka yllättämään. Ihainen sun... Vettä! Ennenkin ollut voitolla. Sitä vois luulla, että se vesi maistuisi tosi hyvältä sen niiden sipsien jälkeen. En mä vaan saanut sitä niinku vettä alas. Sitten taas ihan puolet juomattomia. Niin. Tero, haluatko vettä? Ohui! VD-juonnista voin kertoa, että kyllä sitä noissa työ- ja harrastushommissa joutuu taipuu vaikka minkälaiseen asentoon, että kyllä hätäkeinot keksii. Mitä mieltä tuosta tekniikasta? No vähän vois kättä käyttää enemmän tuossa. Ja kieltä. Kieltä kiinni. Ja vielä kerran. Peng! Eikä tullut. Tuntuu. Oi, ja Mickey Ramone oksentaa jälleen kerran. Seuraavassa minihaasteessa testataan teidän sorminäppäryyttä. Edessänne näette 4 palikkaa. Nämä kyseiset 4 palikkaa teidän tulee saada tämän näköiseen muodostelmaan. Saa aloittaa. Porttako pisti jo sen kassi? Eipähän tarvi syömään. Palikkahaaste luojan kiitos oli semmonen, että ei tarvinnut syödä eikä juo mitään. Että sen sain tehtyä, että siihen olin tyytyväinen kyllä. Atte. Olli. Onneksi olkoon. Se on siinä. Jes, eka haaste läpi. Tämä on mahdollista. Hep. Onneksi olkoon, se on siinä. Hienoa. Yes! Marius. Se on siinä. Sulla kävi aika äkkiä loppujen lopuksi toi. No joo, siis tähän se niin edelleen, mikä flunssa vähän vaivaa, niin se ei vaikuta tämän tekemiseen onneksi. Joo. Eiköhän se seuraavana joku syöntihanska taas mikään niin romuttaa itsetunnon päässä. Leväsen grilli tarjoaa eeppisen kasin mini-haasteeksi Mahti burgeri. Miten se ruokahaaste, kun se tuossa äsken olit, että... No. Eikö siihen lätkästy semmonen megaburgeri syötäväksi? Ei siitä tullut yhtään mitään. Ravitsevat tarjoamaan.
Joo, tosiaan ajattelin, että voittohan tästä on saatava keinolla millä hyvänsä ja se burgeri tuntui nyt helpoimmalta ehkä syödä silleen niin kuin vähän T-Rex-tyylillä, että ei kun kimppuun vaan. Pekimus on täällä ainakin ihan into pinkeenä. Oliko tuo pullukkovitsi? Burgerin kanssa kävi niin, että pieni mies, mutta iso nälkä. Niin ei siinä kuin vaan kuin vauhdilla sisään. Sulla on täällä nyt tämmönen... Minä ajattelin syö ihan kerroksittain tämä. Eikö tuo kerrosburger? Kerrosburger syö kerroksittain. Onko Petri syönyt tämmöstä? Missä mä ollaan auto? Maistuuko Portolle burgeri? Porto 2.0. Mä en oo ihan varma, että oot sä tajunnut, että mikä tässä on tää homman nimi. Leväsen grillin tarjoama mahtiburgeri. Sä saisit syödä tän. Niinku, ihan ilolla vetelisit menemään, mutta mikä tässä nyt on oikein? Et sä syö lihaa? Jos mä vähän autan sua tossa. Ihan tästä vaan tälleen. Noin vaan. Takaisin studioon. Täällähän me ollaan. 5. ja viimeisenä minihaasteena. Olette saaneet eteenne paperilappusen. Tästä paperilappusesta teidän tulee tehdä paperilennokki. Tulette heittämään nämä paperilennokit koriin. Ja ohi heittänyt joutuu aina hakemaan oman lennokin, palaamaan paikalleen ja heittämään uudelleen. Saa aloittaa! Lennokkia en tiedä onko ikinä tehnyt kunnolla se niinku oppinut niitä tekemään. Eihän siitä tullut yhtään mitään. Mikseit sen? Solistuu päällä. Tää et vain restaa. Tähän mennessä ihan parhaan näköinen. Ja tää on vähän semmonen pikkuisesti semmonen niinku... Voisi yrittää. Kriimi. Kyllä se on lenno. Ai! Oi! Voi! Oi! Boksi! Yes! Voittajan fiilis! Miten päin? Oi! Jos joku aloittaa katsomaan vasta tässä vaiheessa, niin täällä on Epic 8 haaste menossa, kestävyyshaaste viimeisessä vaiheessa, 5. vaihe menossa. Noin joku 55 minuuttia tällä hetkellä menty ja jätket heittelee lennokkia. Tässä on syöty hampurilaista, juotu 1,5 litraa vettä, syöty chilisipsejä, tehty jotain palikoilla, mitä kaikkea tämmöistä. Ja nyt tää homma on eskaloitunut tämmöiseen pisteeseen. Oi! Näytä. Kuka tämän teki? Taas olla bedrippi. Oi! Pistä! Näin kuule. Miltä tuntuu, kun sä just tossa ruttasit äsken sun kilpakumppanin koneen? Ihan, oliko vahinko vai tarkoituksella vahinko? Vahinko. Tarkoituksella vahinko. Siirrytään sitten top 3. Ajalla 54-56. 3. sijalle ylsi Pekka. Onneksi olkoon. Ajalla 56-52 toiselle sijalle yltää kukapas muukaan kuin Marius. Ja voittaja tämän illan kestävyyshaasteessa ajalla 56-56 Mickey Ramone. Ihan maistuva haaste ja omalta osalta meni ihan mukavasti, mutta sitten loppupeleissä niin tuli se viimeinen osio siinä ja siinä vähän karjutui sitten ne omat voittohaaveet. Että muuten olisin kyllä ollut tyytyväinen, mutta ei tällä kertaa voittoa asti vielä. No kestävyyshaaste oli hauska ja mielenkiintoinen suorittaa. Tuottaja Ovaskaiselle vaan terveisiä, että lisää tämmöistä jatkossa. Tämän päivän kestävyyshaasteessa Mickey Ramone oli muihin verrattuna aivan ylitsepääsemättömän kova luu. Seuraavaksi siirrymme pelin ensitunnelmiin ja sen jälkeen Sami, ota homma haltuun. Hotsissa minä tulin kyllä dominoimaan. Hudi! Onko sut valmista? Joo. Kato kun me kaikki on menty jo tuonne ulos leikkimään.
Lá fora é voar, agora fora de jogar. Heroes of the Stormissa pelaajat taistelevat areenalla toista joukkuetta vastaan tuhotakseen vastustajan ytimen eli Core. Kentissä on taistelun aikana erilaisia objektiiveja, mitkä ovat elintärkeitä voitolle. Peli tapahtuu 5 vastaan 5 taisteluna, jossa kukin pelaaja valitsee 84 hahmosta itselleen yhden. Jokaisella hahmolla on uniikit taidot, mitkä hän tuo käytettäväksi joukkueelleen. Taistelun aikana vaaditaan hyvää strategista silmää sekä nopeita refleksejä. Hutsin peleistä minä vähän ihmettelen tuo Miikan valinta. Tiimivalinta. Toisella puolella on 2 pelaajaa, joka on pelannut sitä jonkin verran, niin katsotaan mitä tästä tulee. Tiimin kanssa käytiin läpi taktiikka. Kari ja Henri vie ja minä ja Petri tehdään mitä ne käskee. Hotsista on suhteellisen varma kanssa omasta pelaamisesta ja on aikaisempaa niin kuin League of Legendsin puolelta. Siellä on tuhansia matseja taustalla, että luotan tiimiin ja oikeastaan sitten tiedän itse, että tulen olemaan vahva ja kärryttämään sitä omaakin tiimiä. Tällä hyvä tulee. Hero valitsin aiemmalla kokemuksella ja Hudin kanssa keskustelussa päädyttiin, että minä otan Xullin, kun Xulli on itselle tuttu hahmo ja sillä osaa kikkailla ja pelailla. Tervetuloa tänne minunkin puolestani tämän HOTS-haasteen pariin, eli tänään meillä on luvassa Heroes of the Storm, jonka tämä peli on valinnut itse asiassa Hudi, meidän brasilialainen vahvistus. Tähän peliin nämä hahmot ja tiimit on valinnut Miika, joka voitti meidän kestävyyshaasteen, niin kuin muistatte aikaisemmin. Me lähdetään ensimmäisenä pelaamaan 4 vastaan 4, sen jälkeen mennään 2 vastaan 2. Ja sen jälkeen mennään 1 vastaan 1 tilanteeseen. Meillä on täällä tiimit sellaiset kuin Kari, Henri, Olli ja Petri vastaan Hudi, Miika, Marius ja Pekka. Eli Kari on ottanut ETC:n, Henri pelaa Vallalla, Olli pelaa Muradinilla ja Petri pelaa Uutterilla vastaan Hudin Zeratul, Miikan Lili, Mariuksen Xuli ja Pekan Dosepo. Battlefield of Eternity on mappina, mitä me tulemme pelaamaan tänään. Mutta pidemmittä puhetta, let's get ready to rumble!
Ootteko te valmiina? Valmiina! Yes! Yeah. Start game ja match starts in 5 seconds! Minkälaisella setupilla siellä asetutaan? Kahdenlainen mappi. Ja siellä on tällä hetkellä Quatrion pelaa toppia. Siellä Xulilla, Lili, Mikey Ramon, Pekimus Nosepolla ja Fankeys on sitten tuolla tuolla potissa. Ja katsotaan sitten, mitä täällä on vastaavasti tulossa, kun lähtee itse asiassa punainen tiimi. Katsotaan sitten, mitä tuleva pitää. Tänne ja 3 botlaneille ja sinne ETC. Minä Mariuksen kanssa Xulia vastaan ottaa toppiin vastaan. Ja katsotaan siinä. Fankeys ottaa heti suoraan mähinät. Siellä tekee todella hyvän damagea siellä valla. Jos tunni jää siinä kiinni. Siellä menee sinistä hakkaamaan nyt punaista Immortalia vastaavasti. Toisinpäin vice versa. Mut siellä on nyt vaihtaa Immortalit spottia. Katsokaa, nää on siistiä näköistä. Yhteenotto clashit tossa. Siistiä näköistä cinematiikkaa. Mä tykkään todella paljon tästä mobasta just tuon cinematiikan takia. Siinä on todella näyttävästi tehty nämä jokainen cinematiikka. Ja siellä kun Quatrion timahtaa kun Karpo ja Porto ottaa sieltä alas Mariuksen. Fankeys yrittää käydä siellä treinaamassa. Pekimus tulee mukaan ja kyllä. Fankeys ottaa siinä sitten taas vastaavasti pois vallan. Xuli on vähän takahtavampi tyyppi. Katsotaan siellä kyllä tipahtaa nyt Nosepo. Pekka jää todella ahtaalle siinä ja Porton tiimi, oi, miten hyvin siinä spottaa Karpo Fankeys ja antaa Zeratorille todella hyvin damagea siinä ja kyllä näyttää siltä, että kyllä punainen tiimi voittaa tää Immortal Battlen, juuri näin. Punaisten tiimi voittaa tämä Immortal Battle ja sitten punaisten Immortal lähtee sinne puskemaan. Tosiaan perusideana tässä pelissä, jos ne jotka uusia Hotsin parissa on ihan perus moba, eli laneilla mennään ja se kun pääsee puskemaan vastustajan Basen Nurin, niin voittaa tietysti loogisesti. Tässä on 2 faceja, 2 tornia välissä Nureineen, jotka pitää puskea sitten läpi ja katsokaa miten paljon tuo Immortal tekee tosiaan damagea tossa. Siellä on topissa tällä hetkellä Fankeys sekä Karpo taistelemassa. Karpo pitää hyvin painetta myös sopissa. Ja täällä pääsee tosi vahvasti nyt punainen tiimi puskemaan potista. Ja ei itse asiassa pysty sininen tiimi tekemään nyt oikein kunnon damagea siellä. Siellä puuttuu damage tekijä Zeratul, joka on tällä hetkellä topissa Fankeys yrittää väkisin pitää presenssejä vähän joka puolella, nyt on todella paljon. Ja punaiset menee ottamaan jo suorinta siinä. Sitten vastustajan Immortalia alas, se tekee todella paljon damagea. Fankeys tulee sinne hyvää damagea tekemään siellä. Ai, pääsekö Fankeys karkuun? Ei pääse, vaan Fankeys otetaan alas ja nyt on tiukassa sininen tiimi. Nyt pitäisi Portova tehdä damagea joka suuntaan, paukuta nyt hyvä mies joka suuntaan, mitä pystyy. Nosepo tulee ottamaan alas, Pekimus. Ei siinä Quatrion yrittää ottaa Portoa alas. Hyvin otetaan siinä AD-kärri pois. Siellä Zeratul ja Valla tipahtaa. Hyvin saa kuitenkin treenattua pois tuossa sininen tiimi tuon Vallan punaiselta. Mut riittääkö se? Immortalia on ottamassa alas, kun Pekimus on todella lavia sieltä. Tipahtaa Pekimus alas. Kyllä nyt vahvasti pelaa punainen tiimi. Punainen tiimi nyt on ultit käytössä vielä kaikin puolin. Katsotaan mitä siellä tapahtuu. Kyllä pidetään sinisen tiimin Immortali todella tiukilla. Tällä hetkellä Porto kotimaalta! Ei! Saanko Marius otettu? Ei korjaan. Fankeys ottaa sieltä Porto alas. Mikey Ramon käy siellä vaan pyörimässä. Siellä lähtee Fankeys koko ajan auttaa. Koko ajan pitää hyvää painetta päällä Fankeys tällä hetkellä. Ja siellä on taas vähinät päällä. Siellä on Nosepo Pekimus. Pekimus lähtee Nosepolla sinne vähän liian postiin hakemaan sieltä tradea. Nyt on Fankeys nyt laittaa ultin päälle siinä. Mikey Ramon ei saa pelastettua Nosepoa siinä. Pekimus on pois ja nyt taitaa Mikey Ramon itsekin tipahtaa. Ei saa ollenkaan puskettua pois, vaan pääseekö nippanappa juoksee. Vaan Mikey Ramon tipahtako? Ei tipaa ollenkaan tossa. Ei, ja sieltä saa sitten Muradin. Sininen tiimi Immortali tipahtaa ja siinä pääsee sitten taas toiseen otteeseen. Optic-tiimi voittamaan punainen tiimi ja siinäkin vielä otetaan Quatrion alas. Ai, siinä tipahtaa Quatrion, ei maha mitään ja katsotaan Mikey Ramon. Porto käy antamassa hyvät damaget sinne, mutta nyt on kyllä Olli Ramon ja Petri ja Karpo pelaa tosi hyvin yhteen kompona tossa. Punaisen tiimi Immortali lähtee puskemaan topista vahvasti ja nyt kun tulee split pushi. Eli sininen tiimi joutuu reagoimaan tähän Immortaliin ehdottomasti, koska tekee todella paljon damagea, niin kun lähtee yöllä hitillä. Katsokaa miten paljon se tekee damagea. Ja punainen tiimi pystyy sieltä
treidaamaan back and forth, mutta Nosebo käy kolmassa siinä pottilainen. Kyllä nyt on vahvasti, niin kuin näkee Expastakin, niin ollaan leveli eellä punainen tiimi. Ja se on crucial, koska täältä tipahtaa Pottitoweri ja samalla Toppitoweri. Ja kyllä, Immortal vaan jatkaa puskemista entisestään. Kyllä, todella hyvin split push ja itse asiassa niin kuin tässä näkyy tää 4-4 tilanne, että todella tärkeää on pitää presenssiä ja voittaa noita objektiiveja, koska muuten pääsee split pushat. Toisaalta näitä käppejä olisi todella hyviä nyt pushata tässä. Ja sinne Karmo vetää todella hyvät tuutit, pitää siellä taustalla pois. Ja nyt eikö punainen tiimi ratkaisee tämän taistelun. Todella hyvä helatilanne punaisella tiimillä tällä hetkellä. Päkissä pitää siellä hyvää presenssiä päällä koko ajan portussa kiinni, vaan se ei riitä. Siellä on 2 tankkia Bruiserin pitämässä kyllä. Siellä Petri hiilaisi enemmän. Petri saisi kyllä nyt hiilaa koko ajan. Siinä siinä 2 tipahtaa. Ja katsotaan, siellä lähtee mähinät päälle saman tien. Siinä Quatrium tipahtaa alas siinä Zulilla. Ja sitten sinne tulee Xeratori, mutta räjähtää saman tien. Päkisi ei pysty oikein mitään tekemään tuohon tilanteeseen. Ja nyt pitäisi saada punaisen tiimin puskettua vaan kyllä. Sinistä tiimistä tipahti jo 2, nyt leveli etua ja 2 leveliä. Ja se rupee tekemään todella paljon damagea. ET-sillä pystyy nyt aika vahvasti ottaa sitä Pekimuksen alas. Kari siellä laittaa todella hyvää painetta sinne päälle. Pekimus tipahtaa aivan varmasti. Tässä ei tää mitään epäselvyyttä. Kyllä juuri noin siitä, että Pekimus tipahtaa ja punaisella tiimillä on täysin etpussaa tuolta toiselta lailla yhdessä Immortalin kanssa. Sitten laittaa vaan täydet paineet molemmille suuntille. Se todella selkeästi punaisten Immortal voittaa tämän taistelun. Juuri näin ja saa siinä todella, katsokaa miten hyvät shieldit saa päälle. Todella vahva Immortalia tuosta pottiin. Tosin etu on todella vahva tällä hetkellä. Ja ei kyllä paha mitään, sillä voi suojella omaa Immortalia puskea vahvasti. Porukalla läpi noissa nyt tekee todella hämärää sitten tossa. Jos siinä jää sinisen tiimi lähtee puskemaan tuon yhteen. Ottaa yhteen tuossa Red Teamin kanssa, kun Immortalia on tulossa. Nyt on todella vahva Immortalia, niin kuin sanoin. Vaikutti iso armori päällä. Lähtee puskee sinne ja kyllä menee täysillä läpi. Nyt on hyvä tuossa hyödyttää split-pussina. Tuo Toppilla niin Pekimus ja Päkis on tuossa vastaavaa. Ei kyllä pysty tekemään Päkiskin varmaan aisti. Nyt aletaan olla aika tiukilla tässä pelissä. Nyt aletaan olla todella tiukilla Päkisi, sinisen tiimin kapteeni. Mikä on kooli? Tässä vaiheessa ei pysty oikein koolaamaan mitään, koska punainen tiimi johtaa jo melkein 3. levelillä. Vuotimaattaa kyllä 3. leveli. Ja nyt kyllä se näyttää siltä, että sininen tiimi on GG well paid. Tuon ei riitä punaisen tiimiä kyllä. Immortali lähtee puskemaan Pastoveria. Pasea. Nexusta, miksikä ikinä sitä haluaa kutsua. Kyllä se tulee räjähtämään siinä, ei mitään selkeää. Punainen tiimi tulee voittamaan tämän ensimmäisen pelin. Ja sitten päästään katsomaan, kun Petri Olliraman Karpo ja Porto ottaa vastaan. Toisia vastaan 2-2 tilanteessa. Kyllä! Ensimmäinen peli on taputeltu. Punainen tiimi voittaa siitä. Todella vahvan näköisesti siinä 3 Immortalin voittoa. 3 objektiivia vietiin vahvan näköisesti. Ja katsokaapas vielä tuolta Tower Damage. Ja katsotaan Hero Damage. Kyllä, Henry tekee todella vahvasti 48 000 Hero Damage. Zera tuli käydä 27 000, mutta seuraava, niin kuin näkyy Henry, 12 Hero Killsia. Ja kun 12 kertaa yhdelle pelaajalle kuollaan, niin kyllä se on aika iso etu, niin kuin tässä näkyy. Niin 15-18 kertaa Hero Killsia punaisella tiimillä ja vaan 3 Hero tappoa sinisellä tiimillä, niin eipä siinä juuri oikeastaan pysty sanomaan yhtään sen enempää, että ei muuta kuin GG. Maybe too easy vois sanoa näin kyllä noitten tappojen perusteella, mutta lähdetään katsomaan miten Henry, Kari, Olli ja Petri ottaa vastakkain sitten 2-2 kentillä ja etenemme siihen tuota pika, stay tuned! Joo, huomasin, että homma ei toimi silloin kun mä sanoin, että nyt tulkaa kaikki tähän objektiiville. Discordin sanoi ja sitten tiimikaverit sanoi, että mikä on objektiivi. Joukkueen kommunikaatiosta sen verran sanottava, että meillä muilla se jotenkin toimi ihan yllättävän hyvin, mutta Hoodin sooloilu söi sitten oikeastaan loppujen lopuksi koko homma. Kyllä vastustajallekin oli siellä niin kuin alkuun se näytti ihan suut hyvältä. Immortalin jälkeen niin se muuttui se pelin suunta niin dramaattisesti. Suurin ongelma oli aika lailla tuo viimeinen Hero-pikki. Vastustajilta tiedettiin jo valmiiksi, että mitä heillä on tulossa, niin Hoodie sai sitten tämän ratkaisevan päätöksen, minkä Heron nappaa itselleen. Oli vähän typerää. Meidän voiton avaimena oli toimiva tiimityöskentely.
matsi meni kyllä ihan yllättävän hyvin, että siinä niin täysin oltiin kyllä niin Ollin kanssa niin Henri ja Kari ohjauksessa ja tehtiin vaan mitä sanovat ja se toimi kyllä tällä kertaa niin ihan täydellisesti, että voitto tuli sieltä ja mitään muuta ei lähdetty hakemaan. No niin! Tervetuloa kaikki tänne takaisin meininkiä ja selostaman puolelle, nimittäin täällä on valmiina starttaava Upper Bracket-peli, semifinaali so to speak, jossa Kari ja Henri on arpa-onnella päässyt samalle puolelle vastaan Olli ja Petriä. Itse asiassa mappi on Lost Cavern, jossa pelataan Signal-laneilla. Ja ensimmäinen, joka kaataa ensimmäisen kiipin, niin voittaa tämän. Ja tämä pelataan random heroilla. Ja pidemmittä puhetta. Ootteko sitä valmiina? Noin, match starts in 5, 4, 3, 2, 1, and let's go, baby! Sieltä lähtee punainen tiimi vastaan sininen tiimi. Ja katsotaan mitä siellä tapahtuu. Signal-laneilla lähdetään ja siellä ollaan heti saman tien mähisemässä yhdessä. Karpo ja Porto ottaa siellä yhteen. Petri ja Olli puskee täysin asian paseen. Mitä ne tekee? Ollilla ja Petrillä kyllä tällä hetkellä mitä haisua. Mitä tässä pitäisi tehdä? Juoksevat ees taas sun. Ja nyt se lähtee hakemaan siitä keskeltä. Oi! Sinne saman tien laittaa preseensä päälle. Heti lähdetään vähisemään sieltä niin boostiin. Ja siinä tehdään jonkin verran takaisin vaikea Porto, mutta Karpo kyllä nuijii tuolla. Arkana Poros! Sieltä oi, ottako Karpo alas? Saako Karpo otettu just sieltä tipahtaa? Kuka sieltä tipahtaa? Sieltä tipahtaa Olli. Ja saman tien 1-0 herota. Voitte kumpi ottaa sininen tiimi, kun punainen tiimi ottaa tämän ensimmäisen kiipi alas tai sininen tiimi tämän punaisen kiipi alas, niin peli päättyy siihen. Ja niin kuin moni tietää tuossa ensimmäisestä pelistä, että aika vahva oli Karpo ja Porton suoritus siellä. Karpo ja Porto oli FVP:tä aika pitkältä siinä. Petrikö tipahtaa sieltä. Ei saa ihan heitettyä siinä vielä viimeistä shottia siitä. Nyt Petri ja Olli on perustanut tuoda oma alueen sisäpuolelle. Spämmään siinä ristiin ja rastiin vähän Skille ja Ollina on lähtenyt nyt pustumaan sinne päälle. Okei, Karpo on aika liitut vähän se damagea ja sitten ollaan poriblokkaamassa siellä. Portosukan spämmiä nyt tämä Skille ja Nui ja siitä tipahtaa salat ja Olli tipahtaa alas. Petri jää sinne taas 1 vastaan 2. Oikeastaan taitaa pojat vaan fiilistellä tässä. Petri ja Olli vaan seisoo oman muurien sisäpuolelle eikä lähde tekemään oikeastaan yhtään mitään. Katsotaan mitä siellä tapahtuu. Olli ja Petri peruuttaa vaan sinne omalle alueelle istuskelemaan tänne. Täällä on hyvä olla. Täällä on erittäin maukas olla. Tässä on hyvä olla. Ei mitään hätää. Siellä lähtee nyt Olli koko ajan niin vähän tonne käy tuikkimassa aina kaveria peppuu siellä. Mutta ei saa sen enempää damagea tehtyä. Karpo ja Porto tällä hetkellä vaan fiilistelee aika pitkälti. Yrittää vaan aim for the kills. Ja nyt saa hyvin Jaylee siinä Ollina vuoden ja otteetaan siitä alas. Menee vielä Jonni aika itse asiassa noihin ulteihin. Siinä tipahtaa seuraava Toumeri. Ja nyt ollaan todella ahtaalla tällä hetkellä. Omalta alueelta ja sieltä Ollita tipahtaa saman tien myös. Ei tipaa ja Olli pääsee nippa-nappa karkuun. Kyllähän tämä on ihan niinku selkeetä niin sanotusti läpsyttelyä tällä hetkellä punaiselta tiimiltä. Ei tässä oikeastaan sen erikoisempaa. Siinä ei oikeastaan yritä mitään muuta kuin defensaa tällä hetkellä. Ja tässä vaan kylmä fakta on se, että kyllähän se Porto ja Karpo tämä tulee voittamaan. Shotsia vaan kauemmaksi. Ja Karpokin siinä vaan istuskelee eikä ottaa sen enempää damagea siinä, että lähtee saman tien sitten. Ollina voi räjähtää siinä. Sulaa todella vahvasti. Kun ei pääsekään karkuun. Ja punainen tiimi voittaa suvereeristi. Ja tästä Karpo ja Porto menee toisiaan vastaan 1-1 tilanteeseen seuraavaan mappiin. Ja minkälainen jännitysjäytelmä siitä saadaan aikaiseksi. GGVP has been called in the chat. Kyllä se välierä oli hävitty niin heti arvontatuloksessa. Siis me tiedettiin Petrin kanssa, että ei meillä tule olemaan mitään jakoja tähän niin tässä pelissä. Kyllä se Ollin kanssa oltiin semifinaalissa sitten pihalla kun Tamponin naru, että ei meillä ollut mitään hiusta pelistä. Että soitellen sotaa ja yritettiin turvallisesti olla siellä aina vähän muurin takana piilossa, mutta ei sillä oikein voitto irrottu se puolustustaktiikalla hyökkäyspelissä. Tervetuloa tänne finaalin pariin, nimittäin täällä on starttamassa Grande Finale Hots-päivää, joka on Hoodin päivä, mutta Hoodin herra itse ei ole täällä Grande Finalissa, vaan meillä on täällä
Porto ja Karpo toisiaan vastassa. Eli mikä on idea? Karpo ja Porto ovat taistelleet itsensä alusta lähtien ensimmäistä 4-4 tilanteesta 2-2, itse Grande Finale. Ja nyt pelaavat single-ladeilla toisiaan vastaan. Single elimination tyypillä, eli kiippi, kuka ottaa ensimmäisenä vastustajan kiipi alas tai tappaa vastustajan 3 kertaa. Niin voittaa tämän finaalia. Katsotaan mitä siellä tuleva pitää sillä. Henry ja Kari lähtevät taistelemaan toiseen Lost Cavernissa ja siellä on randomilla pikatut pelaajat. Start game. Match starts in 3, 2, 1, go! Butcherilla olen nähnyt Karpon tappelevan jo aiemminkin. Ja tulee olemaan todella tiukka matsi tämä. Katsotaan kumpi lähtee tähän voittamaan. Eli 3 tappoa. Tää on vastustajan kiippi. Sillä lähtee Junior toisiaan. Porto lähtee clearaa wavea. Ja siinä tulee Karpo laittaa preseeseen päälle. Ja Porto jää siihen todella pahasti kiinni. Karpolla on tosi vahva pikki tämä Butcheri, koska Karpo on pelannut aiemminkin Butcheria enemmänkin tässä pelissä. Tiedän ihan hänen kanssaan pelanneena. Katsotaan mitä siinä lähtee. Sieltä lähtee Karpo puskemaan päälle ja antaa siinä vähän downset. Niin antaa kyllä Porto takaisin samalla mitalla. Mitä siellä tapahtuu nyt. Porto lähtee siihen hakemaan taas painetta pressureen, mutta Karpo kyllä saa niin hyvin treidattua, no, että ei anna yhtään armoa siinä. Tällä hetkellä mennään Karpon käskytyksessä tätä peliä, mutta Porto pysyy mukana. Ottaa hyvin sieltä muutamat tiukat kusuu, mutta ei saa sen enempää. Ja itse asiassa tällä hetkellä Minion Wave lähtee puskemaan taas, ja niin kuin näkyy, niin ei olla oltu lähelläkään Karpon paseja. Portolla melkein 1 tornia alhaalla. Minion Wave ja nurin ja tasoittaa sitä samalla niin oikeastaan ekkotilanne nyt kun taistellaan siinä keskellä, kyllä Karpo ottaa vahvasti, antaa downsen sinne Portolle. Porto vaan vikiseen. Tällä hetkellä ei pysty oikein tekemään yhtään mitään siinä Karpon vahvaa Butcherin hallintaa vastaan. Kyllä mä uskon, että me päästään aika pitkälti sinne ulti plus 10 levelille ennen kuin tää loppuu puolet päästään, kun siinä Karpo pystyy ihan rauhassa ottaa siitä 1 tornin alas. Ei niinku minkäännäköistä presenttä, että Porto pistää vastaan ja nyt on manat todella loppu. Ja siitäkö se tulee? Tää on siellä antamassa pidä pusuja ja ottaa 1 tower hitin. Nopeesti vaan Karpo siellä kerkee sillä aikaa pussaa siinä toverin. Jos Porto siinä lähelle tuntumaan ja lähtee hakemaan, mutta ei. Pitäis olla siinä ehkä joku hahmo ees, pystyy tätä taustalta tulemaan. Sieltä Porto käyttää jo. Laittaa sieltä tulemaan. Katsotaan mitä tekee. Tipahtaa jo ensimmäinen seinä siitä. Se ei riitä. Tuo Minion Wave kun clearataan tosta, niin Karpo saa ulti hallintaan. Katsotaan mitä sieltä tulee. Katsotaan mitenkä Karpo pystyy tämän pitämään. Nyt vielä vaan toppitornia Karpo hakkaamaan siitä ja että nyt pistää kyllä hyvän tämän. Nyt on kyllä Portollakin ulti tällä hetkellä. Ja nyt on Karpo käy siinä ja ottaa Overinkin alla vähän vetelemässä alas. Vaan käyttikö siinä ultin? Joutu käyttämään. Molemmat käytti omat ultinsa. Tällä hetkellä tää on niin mana-hungry tämä Ragnaros. Jää taistelemaan. Karpon tuntuma vaan ei vaan riitä. Kyllä se näin on. Ei riitä, ei millään riitä toi damage, eikä riitä manaakaan tällä hetkellä Portolla tehdä Karpolle mitään. Katsokaa miten Karpo vaan tappaa, murskaa Porto ja nyt lähtee puskemaan siinä tornia. Kerkikö puskee torni ennen kuin 10 sekaan ennen kuin Porto tulee edes peliin. Ei taida tällä puskulla mennä tämä torni nurin, mut seuraavalla menee. Karpo on siellä heittävässä vähän backdoor agency. Ja kattokaa kun Karpo ei ota ollenkaan damagea näistä Porto hyökkäyksestä enää level 14. Katsotaan miten tästä edetään, sieltä tulee taas. Nytkö se loppu? Kyllä Karpo ottaa toisen tapon Portosta ja kyllä vielä 1 tappo. Tai kiippi alas, itse asiassa nyt Karpolla on 10 sekkaa aikaa. Puskee ja finishaa tämä peli, kyllä 9 sekuntia, kyllä se näyttää sitä. Karpo on tämän Hotsi-haasteen voittaja, kyllä vai? Isot aplodit Karpolle ja Karpo ottaa kiipin alas. Ja GG VP has been called in the chat.
Vaavan näköistä toimittaa molemmilta puolilta, mutta se ei riitä. Se ei riitä. Alussa oli ihan hyvää tradea, mutta kyllä se vaan Butcheri on sen verran vahva bruiseri, että ei sille maha Ragnarosille mitään tossa. Ainakaan tällä skillitasolla. Ja kyllä, Porto häviää tämän tiukasti. Niukasti voisi sanoa kuitenkin Karille. Ja Kari on tämän HOTS-haasteen voittaja! Tämän päivän voitto niin meni pitkälti suunnitelmien mukaan. No joystickista ei kyllä mitään havaintoa, että mikä kaveri on oikeastaan kyseessä. Level 1 accounttikin tuntuu olevan, että mistä liekokemuksensa on napsinut sitten. No niin, tervetuloa takaisin tänne studion puolelle. Nimittäin täällä on starttaamassa taas HOTSin eeppisin taistelu, eli The Final Boss Fight. Herra Karbo voitti Porton 1-1 duelissa ja sitä kautta pääsee sitten kalastelemaan sitä viimeistä pojoa lisäksi sinne omaan pistetilinsä. Ja pidemmittä puhetta, start on game! 3 ja 2 ja 1 ja tässä kalastellaan ensimmäistä 3 tappoa tai ensimmäisiä torneja täältä. Et se, joka ottaa ensimmäisen torni alas, niin se on sitten tytöt ja pojat siinä. Ja sieltä me lähdemme taistelemaan ensimmäiseen linjaan, kun sieltä mobit tulee mukaan molemmilta punaiselta ja siniseltä tiimiltä ja katsotaan Karbo vastaan joystick. Good luck, have fun has been calling the chat boys and we're ready to go 1 versus 1. What's it gonna be? Coming in the one. Karbo lähtee vähän clearaamaan noita mobeja tosta pois ja siinä joystick ei tee minkäänlaista vielä erikoisempaa peliliikettä. Meidän ihan kaikissa rauhassa spämmi tuota mobea alas. Halutaan saada oma linja puskemaan sieltä. Karbo pistää presenseisiin aika hyvin. Joystickin ottaa jonkin verran, eikä ihan jonkin verran siellä. Nimittäin Karbo pistää jauhot suuhun heti startissa ja katsotaan mitä sieltä tulemaan pitää. Riittääkö joystickilla voimat? Onko tarpeeksi saatu sitä energiajuomaa sinne hihaan niin sanotusti, kun siellä lähtee joystickin puskemaan siihen. Oma linja tulee sieltä, mutta kyllä Karbolla on tosi vahva cleari. Joystick ei tuo sen erikoisempaa, nyt pysty kyllä tähän vaiheeseen lähtee tekemään. Kaikessa rauhassa siinä omien tornien vieressä venailee. Ja sieltä Karbo clearaa pysty kaikki systeemit ja miten siellä sitten tulevan pitää. Tuolla on Phoenixilla tosi tiukka tuo shield, joka nyt poraa läpi joystickin, laittaa sieltä todella hyvin damakea. Siinä itse Karbo meinaa tippua ja puolelle HVlle, shieldi on tuhattu sieltä. Oi, että tekee joystickin paljon lämmää siinä, oi, nyt paukkuu vielä lisää. Melkein ensimmäinen tappo ja nyt joystickin saa pikkusen hallintaa tuohon midi-puolelle. Siellä Karbo käy nappaamassa itselleen pikkusen helabacksia. Tuolta käydään helabacksia myös joystickin hakemassa. Ja sieltä ei muuta kuin sitten vaan möyhintä päälle. Joystickin veittaa siinä, käy hakemassa toista puolta myös itselleen. Sieltä välissä helaa ja sitten lähdetään sinne antamaan suoraan painetta Karbolle. Vaihdellaan siinä muutamat musut keskilinjalla ja sitten laitan vaan lisää joystickin, anna mennä. Sieltä spämmii todella vahvasti molemmat on lovia. Oi, kun siinä meinas Kauriille käydä vähän ookasesti. Siinä joysticki meinas vähän ahneesti lähteä hakemaan sieltä Karbosta tappoa, mutta ei sitten kuitenkaan sitä saa. Ja Karbo luistelee tuonne sauttipuolelle ja sieltä lähtee flänkkää selkää. Sieltä tulee, oi että tulee hyvin damakea, todella paljon damakea tekee siellä joystick ja Karbo ja viimeinen shotti. Ai. Siinä Barely ja Poisonin kuolee. Karbo ja joystick ottaa siitä ensimmäisen tapon ja nyt ei muuta kuin linjat vaan rikki, spämmitään siinä joystick, mitä joystick tekee. Vastutaan joka hyökkäys, kun tulee Poisonin päälle. Siellä Karbo lähtee hakemaan sen täysillä päälle. Ja oi, kun Karbo ottaa sieltä kyllä todella lovi joystickin pois. Ehkä semmonen ahneen oloinen ratkaisu oli tohon lähtee yleensä pitämään tossa, eikä lähtenyt hiilaamaan ollenkaan. Jos Karbo lähtee hiilaamaan siinä ja joystickin nyt pian vaan täyspaine päälle, jos haluat puskea sinne alueelle. Katsotaan mitä tekee joystickin. Tekee villiä ratkaisu, laittaa sinne puskaa itse asiassa tommosen Braitin, jolla pystyy sitten spottaamaan vihollista ja antaa sinne Poisonia päälle. Tuo Poisonia on tosi viheliäinen. Toisaalta tätä Phoenixia vastaan ehkä tuo shieldi on niin overpower, mutta voiko sanoa overpower, kuitenkin todella tehokas. Todella tehokas siitä. Katsotaan Karbo ja joystickin treidaa nyt shottia puoleen ja toiseen sieltä.
Ja nyt pitäisi vaan lisää painetta ja sieltä Karpo tulee tippumaan. Kyllä, Karpo hyökkää siinä. Oliko se misklikki vai mitä siinä tapahtuu? Joystick nimittäin lassauttaa suoraan Karpo. En oikein ymmärrä mikä takia Karpo puski tuohon tommosella teleportilla päälle ja joystick nyt ei muuta kuin painat vaan paseen nuri, anna mennä siitä vaan, ei kun tornia alas noin ja sieltä lähtee palauttelemaan ja Karpo on nyt aika lailla myöhässä, tulee sieltä hitaasti perässä. Pitää tuossa lähellä painetta päällänsä. Hakee ja katsotaan, onko tämä tuottaja Ovaskaisen overpowered joystick, jolla on työnnetty suoneen kaikkea mahdollista mitä löytyy Hartwallilta, eli Edia, mahdollisimman paljon on Gamerlightia ja muutakin mahdollista laitettu sinne, että saatu empowered joystick. Riittääkö Karpon mahti tähän joystickia vastaan, kun hän tekee todella paljon damagea? Shieldi tuhotaan täysin saman tien Karpolta ja nyt Karpo pitäisi saada Sipinin vastaus. Hyvin pokee siellä joysticki menemään. Se nyt tää pienellä AOE-pokeella Karpo saa tilannetta. Oi, mutta nyt tekee tosi paljon damagea. Ei näe joystickin overextendaa siinä, pelaa varmaan päälle siinä. 7 minuuttia 20 sekuntia mennyt tätä vääntöä. 1 vastaan 1 vääntöä. Ja katsotaan, Karpo siitä ei kerkeäkään tuota helapottua ottamaan. Ja nyt olisiko se viimeisen puskun aika. Sieltä tekee hyvin damagea joystickki. Ja nyt laittaa kyllä Karpolle sen verran jännitettä tonne, että pystyykö Karpo siihen vastaamaan millään asteella. Ja sieltä heitetään sinne yli. Oi, pitää hyvin pelaa Karpo. Melkein on ottaa siinä. Oi, miten hyvin käytetty tuo ulti. Eli Spitsa heittää joystickin tuonne ympäri omalle alueellensa tornien eteen. Ja laittaa siihen paukkumaan täysillä. Se ei riitä, melkein barely ottaa joystick ja sieltä lähtee. Ulti paukkuu saman tien. Ja Karpo clearaa hyvin tuota linjaa. Tosiaan tämmössä 1 vastaan 1 ja katsotaan mitä joystick tekee. Sillä hyppää yli. Minkä takia joystick tekee tommosen ratkaisun? Se on hyvä kysymys. Joystick tosiaan tarvii tähän vaan 1 tapon vielä, jotta Karpo on taputeltu tältä erää. Ja katsotaan, joystick käy hakemassa sitä HP:tä täysin, pikkusen regeneroitumaan. Katsotaanko Karpolla. Karpollakin on kaikki mahdolliset höngät saatavilla sieltä ja sieltä kun lähdetään hakemaan sitten päälle. Hypätään yli ja nyt se loppu Karpo! Tipata todella loviksi siinä! Nyt on chance ja joystick ottaa sieltä alas Karpon! Ja kyllä vain 3. tappo finishaa tämän ottelun siitä 3-1. Olipahan game sense, millä kaveri laittaa sieltä tulemaan ja kyllä täytyy sanoa, että joystick. Ja tämä turnaus, tämä peli, Hotsi on nyt tältä erää taputeltu. Olipahan melkoinen suoritus. Siinä puoli ja tois oli chanssia joka suuntaan. Se ei kyllä riittänyt sitten kuitenkaan Karpolta. Siinä oli hyvä hakua. Vähän sen vahva presence ja AOE-ätäkillä yritettiin kauas tehdä damagea. Se ei riittänyt sitten kuitenkaan. Mutta me lyömme tämän yhteen niin tuttuihin sanoihin, niin kuin tätä monta kertaa päässyt näkemään. Olkaa valmiina, pysykää skarppina. Käykää seuraamassa Epic 8 ja täältä Mystis katsomasta kaikille kotikatsomoihin ne tutut 2 sanaa. Stay tuned! 3-1 päättyi sitten ne kuolemien perusteella se matsi ja kyllähän siinä tuli itse ehkä oli painojot nuo aikaisemmat matsit sen verran niin rasitusta, siellä oli tiukkoja vääntöjä, niin ei vaan suoriutunut niin hyvästi ja plus sitten siinä pelasin huonosti, että misklikkejä tuli tehtyä, niin ei, se oli siinä se tulos sitten. Kaikki kunniasti kill. Karbo nappasi siis itselleen 8 pistettä, mutta ei pystynyt kaatamaan voittamatonta The Joystickia. Karbo nousi kuitenkin kokonaistaulukossa 2, kun Mikey Ramone ei saanut pandaansa liitoon ja oli koko joukon viimeinen. Moi ei. Taulukko näyttää kuitenkin erittäin tasaiselta ja muistetaan, että mitä tahansa voi tapahtua eeppisessä kasissa! Seuraavassa jaksossa vedetään hokkarit jalkaan ja hypätään Pegimuksen johdolla NHL 19 pelin pariin. Jakson erikoisvieraana on Kalpan kapteeni Tommi Jokinen. Muista siis katsoa, miten oikean elämän pelitaidot kääntyvät virtuaaliseen kiekkoon. Skills learned in youth and hold for life. 10,000 hours past
Seems like an eternal grind. Underneath the fight keeps trying to make you stop, but if you do, there's someone else on the top. The ocean made strong and my will intact. Trust of games to play and force to be slapped. This is the epic game, we forge our own fate, so gather around and watch us play. This is the epic showdown. Our lives won't be the same. It's time to hit the stage and dominate. Really, I'm not touching but GG and learn to play. This is the epic showdown. Our ultimate destiny. The epic showdown. So come watch us play. Tervetuloa tänne Grande Finale pari Hotsi osalta. Ja otetaanpas uusiksi. Hotti. Kyllä sä oot sitä hampurilaista yrittänyt syödä. Tukka on lähtenyt päästä. Tuli turpaan niin, että tukka lähti tässä haasteessa. Mut hei, nyt mennään voittajaan. Tää on lähtenyt mukaan. Ekstratulisia sipsejä. Jotta polttamat mukavasti niin mennessä kuin tullessakin. Silikople! No niin, ei otetaan uusiksi vaan. Hei, Hudi. Onks nyt valmista? Ottaa uusiksi. Hei Hudi. Onks nyt valmista? Joo. No kato, kun me kaikki ollaan menty tonne ulos jo leikkimään, niin... No niin, kyllä vakavammin. Tää on kaikista tärkeintä, että huomaatte hyvät katsojat, että tää ei oo aina sitä täynnistä. Tää ei oo niinku tiettäkään kukkasella tanssista tää homma. Joskus käy näin paremmissakin piireissä.